Tervetuloa tämän SketchUp Pro 2023 käyttöliittymän esittelyvideoon. Tällä videolla käydään läpi hieman sitä, että mikä kaikki on muuttunut tuossa käyttöliittymässä nyt sitten SketchUp 2022-version ja SketchUp 2023 välillä. Ja suurin muutoshan meillä täällä on jo näkyvissä, eli nämä kaikki ikonit ovat muuttaneet väriä käytännössä. Tässä näet myös vieressä tuon vanhan käyttöliittymän, eli niin sanotusti aiemman, jo pitkään käytössä olleen käyttöliittymän, joka on ollut siis käytössä vuoteen, tai oikeastaan SketchUp-versioon 2022 saakka. Tästä uudesta käyttöliittymästä käydään paljon keskustelua, että onko tämä nyt oikeasti selkeä. Oma mielipiteeni on se, että tämä on hieman haasteellisempi hahmottaa näitä painikkeita, koska kaikki on hyvin samanvärisiä, mutta uskon kyllä, että silmä pikkuhiljaa sitten tottuu siihen käyttöliittymän väritykseen. Tämä kyseinen käyttöliittymän värityshän on ollut käytössä jo pidempään kuin mitä tämä 2023 versiossa, eli tässä täysversiossa. Tämähän on ollut käytössä jo aikaisemmin muun muassa iPadilla olevassa SketchUpin versiossa ja sitten tuolla web-versiossa. Eli siellä on ollut näkyvissä jo tämä väritys aikaisemmin. Mutta jos käydään läpi hieman sitä, että mitä kaikkea täältä nyt sitten löytyy, painikkeet tosiaan ovat kaikki entisillä paikoillaan. Ne ovat vain pikkasen erinäköisiä. Tuosta löytyy tuo kumityökalu, sitten löytyy piirustustyökalu, mistä löytyy ihan tämä tämmöinen perusviiva ja sitten vapaan käden piirustusviiva. Vapaan käden piirustuksessa on jonkin verran tullut parannuksia, eli tämä on huomattavasti tarkempi kuin mitä aikaisemmin. Eli tämä on todella hyvä parannus. Tämähän on parantunut vuosi vuodelta tässä viimeisten vuosien aikana, mutta nyt tässä 2023 versiossa tämä on niin kuin tosi hyvä jo. Ja varmasti tullaan näkemään sitten vielä lisää parannuksia siihen. No sitten löytyy nämä erilaiset arkkikaaret, eli nämä on ihan tyypilliset samat työkalut, mitä löytyy sieltä aikaisemmistakin SketchUpin versioista, kuten myös sitten Rectangle, Circle, Polygon ja niin edelleen. Push- ja pull-työkalu on tuttu ja turvallinen, jolla me sitten tehdään tietysti sitä push- ja pull-meininkiä, eli nostellaan pintoja ylös, puhkaistaan ikkunoita, oviaukkoja ja niin edelleen. Ja sitten tietysti tämä meille suunnittelijoille tärkeä työkalu, eli Offset-työkalu löytyy myöskin, sillä pystytään tekemään erilaisia nopeita tällaisia niin kuin tavallaan kuvioita tuohon tietylle alueelle, eli saadaan sen ääriviivat niin kuin toistettua nopeasti. Ja tietysti sitten liikutustyökalu on ihan perusmeininkiä, eli se Move-työkalu on vähän muuttunut ulkonäöltään, mutta on kuitenkin tuolla ihan tutulla ja turvallisella paikalla. Sitten siellä on myöskin tämä meidän tämmöinen niin sanottu Rotate-työkalu, millä pystytään sitten tietysti kääntelemään sitten sitä kuinka halutaan. Eli pystytään ottamaan kiinni ja kääntelemään sitten haluttuun suuntaan. Näin. Ja sitten täällä on uusi työkalu. Tämä on niin sanottu tämmöinen, millä voidaan nopeasti käännellä sitten puolin ja toisin, eli aina sen akselin suuntaisesti, mitä ollaan sitten klikkailemassa. Tämä on uusi työkalu tässä. Eli tätä ei löydy nyt siitä vanhasta, niin sanotusti vanhasta käyttöliittymäversiosta, vaan tämä on täysin nyt sitten uuden näköinen painike täällä SketchUp 2023 versiossa ja siitä uudemmassa sitten myöhemmin. Ja sitä on nyt itse asiassa aika yksinkertaista käyttää, eli se tosiaan kääntää tuon akselin mukaisesti tätä sun objektia. Tuttu ja turvallinen työkalu löytyy myös täältä, eli ihan Tape Measure Tool, mitä voidaan käyttää monessakin eri yhteydessä. Sitten löytyy ihan Paint Bucket, eli se, millä me normaalistikin värjäillään asioita, niin löytyy täältä. Ja sitten tietysti nämä liikutustyökalut Orbit ja Pan, eli sitten kun meillä on tämä Orbit käytössä ja sitten Pan-työkalulla me voidaan liikuttaa tässä suunnassa. Ja sitten tietysti ihan löytyy myöskin nämä perus Zoom ja Zoom Extends työkalut ja sitten nämä Warehousein ja Extension Warehousein painikkeet ja layoutin painikkeet, eli millä pystytään tästä sitten lähettämään layoutin puolelle. Eli tässä niin kuin pikakatsaus nyt näihin yläpalkkeihin ja se, miten tietysti saadaan sitten vielä, jos halutaan ottaa niin sanotusti
lisää käyttöön tuolta, niin voidaan sitten toolbarsista ottaa toi Large Tool Set. Ja täällähän nyt sitten löytyy periaatteessa samoja, mutta vähän avattuna, ettei tarvitse klikkailla näitä kolmioita täältä auki. Eli täältä löytyy hyvin näitä samoja työkaluja, mutta sitten täältä lisäksi löytyy myöskin näitä tämmöisiä position kameraa, walk ja look around toimintoja, mitkä on niin kuin helpottaa sitten siinä esittelytilanteessa esimerkiksi. Mutta että näitä kannattaa sitten tietysti vähän käydä etukäteen katselemassa, että kuinka tämä toimii ja millä tavoin ne on muuttunut nuo ikonit. Että ei tule sitten järkytyksenä, jos nyt vielä käyttää SketchUp 2022-versioa ja kohta tekee päivityksen 2.3 tai vaikkapa 2.4 suoraan sitten, kun se tulee saataville. Mutta tämmöisiä muutoksia tänne on tullut ja toivottavasti sait vähän tästä nyt kiinni, että minkälaisia muutoksia on luvassa ja mistä ne kaikki sitten lopulta löytyy. Eli tutuilta paikoilta periaatteessa, mutta ulkoasu on vähän muuttunut.